Moikka vaan kaikille! Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä mun 2 kaveria Ruotsista, mun isosisko, leikitään mun pihalla piilosta. No niin, video voi alkaa. Lähdetään etsiä niitä. Niin, tossa on niitä auto. Niin, missä voi olla? Mennään tänne mitään päin. Tittar är bakom. Oj. Äänimerkki! Äänimerkki! Ei mitään. Tässä ei haise niin hyvin. Nyt ollaan huoneessa. Mikä toi ääni oli? Toi. Missä he voi olla? Oota, hiljaa. Mä luulen, että vaikkapa siellä tai sitten siellä. Mennään tänne. Te voitte helppoa se, että laittaa se video. Niin, laikatkaa tää video ja tilatkaa muuten mun kanava. Mä sain just tänään 2 tilaajaa. Kiitos teidän kaikki avusta. Oho, mä kaarin vähän. Ei haittaa. Housut ja vähän. Voi vittu. Ja morjens, nää Airforset oli tässä. Voi helvetti. Ei saa vaihtaa paikkaa. Ei saa vaihtaa. No morjens. Mitä tapaa? Onko kaikki hyvin? Ja. Onko nyt? Missä he voi olla? Oota. Ollaan hiljaa, niin voidaan varmaan kuulla. Mä tiedän yhden paikan. Se on niin järjestettävä, kun vittu siruet on täällä saakka. Oh. Isabella on. Äänimerkki! Äänimerkki! Voiko hän olla autossa vaikkapa? Ei. Gå och titta därifrån, jag bara.